Jokkiskisaa siellä pidetään 13. päivä tuo Jokkisa. Täältä nuorten voittaja oli viime vuonna VP Karttunen ja kovastihan tuolla Jokissa yli 18-vuotias, eli ajaako hän jo sitten, se on kova otettava, vaan siellä on tuo pisten jako tai pisten lasku muun muassa muutettu, kun sieltä sitten jo Kauppisen Kauppisen Pentti laukkaa moottorimiehet Porsche 911 Pieksämäen Opel Ascona Aalla ja Kauppisen Pentti tempasee tuonne monitorille reaaliajassa ajan 2.29.93 lappalaisen Esa 2.32.82 eli Kauppisen Pentti antaa nyt ainakin tässä ensimmäisellä kierroksella hadasosa eli vajaa 3 sekuntia tuolla Härmän ympäriinsä olevalla suppilla nekkuun lappalaista Harjupasi Jämsän seudun urheiluautolla 100 kalustoon ja Äkkisen Ville asentaja koneesta ja Esko Tärät 2000 auto Korjaamo Kouvola Maastella kumppaneitaan näin sieltä numerolle 3 Harjupasille aika 2.58 Viken Pelti, rakennusten osaava pellittäjä, Matti Pappa ja muu porukka kumppaneita luottomiestä Riikalle syntymäpäivä tänään, eli onnittelut. Ja minkä ajan Ville tempasee 2.28.76, Kauppisen Pentti kakkoseksi 2.29.93, eli 10 kärjessä listalla Äkkisen Ville komeilee. Ykkösenä johtaa luokkaansa, Kauppisen Pentti on kakkosena johtaa kuvaan kauniilla viistokeulaisella RS 2-tonnisella. Pulkkisen Pasi oli vuonna 2000 täällä kuutonen ja luokkavoittaja, nopein kaksivetokuljettaja. Nyt Pasi sanoi tuossa aamulla, kun Ville on 10 kärjessä listalla ykkösenä ajalla 2.28.76. Nyt odotan kyllä, että mitä Pasi-Matti Pulkkinen yrittäjä Suonenjoelta tekee. Romunkeräys Pulkkinen R9 viime vuoden 2, Trofiin 1 viime vuodelta Suonenjoen urheiluautoilija ja 2000 Rantasaamen 8 luokka 2, täällä 2000 yleiskilpaa Lisa Transkuljetus, Antti Airaksen kuljetus, Asko Korhonen, ES Mainos, Ropolan Kartano, Rautisarjan puolustusmestaruus viime vuodelta hänellä takana, kun siellä nyt sitten Pasi-Matti tuolla kauniin keltaisella ajokilla tulee historiikan luokan kuljettaja, eli hänen aikansa tulee sieltä ihan näillä hetkillä, tulee 2.31 kilpailu 6. ja luokassa on 2. Korhosen Hannun taa 2.20.72 Häyrisen Jari Varkauden urheiluautoille luokan 2 ensimmäinen kuljettaja Toyota Kalle Varkauden siellä myöskin valmiina numero 13 Juha Rytkönen tulee sieltä Korjaamo päällikkö kumppaneita hänellä sitten Rytkösen kumppaneita ja miehellä on menestystä vaikka toisille jakaa muun muassa Pieksämäen Viitonen ja luokka 1 nopein 2-vetokuljettaja ja Jääskeläinen ykkösenä 10-luvuilleen sieltä eli Rytkösen 13.28 antaa Jääskeläisen Markkuakin SM-bronssimitalistia, joka ajaa sen seura Tolosen Tommi varustelija Kajaanista lähi 73 tässä vaiheessa. Täällä Leppärinta Racing Team Toyota Corolla GT kuljettaja Raahessa Kotila Oulu ja Maakuljetus Oy Pohjanmaan projekti asennus Oy 3. ajalla 2.24.20 on kuitenkin kaukana Rytkösestä. Korpelan Juho 2 nopeimmaksi 2.19.73, mutta ei pysty kyllä lähellekään Rytkösen Juhan aikaa. Uskomaton mies tuo Rytkösen Juhan 2 tuo minuutin lähtöväli, kun luokkien sisällä lähdetään puolelle. Kajaanin urheiluautolla ja tuolla siellä nimissä GTI:llä, eli nyt ollaan sitten jo tuolla luokassa Rantasaamen 12 luokka 4 muun muassa Asko Määttämällä koneista ja Kajaanin. Siellä ajetaan
tuo Kajaanin kisa tuossa maaliskuussa. Kajaanin metsäkonetyöt PM Oy, maalausliike Kupiainen, Atso Forest Oy, Isra Oy, noita yhteistyökumppaneita hänellä, kun Heikki, onko mä tän Harri jäänyt sieltä välistä pois. Heikki näytti ainakin minun mielestäni tulevan tuolta noin. Sitten Immo Roppainen Kajaanin ja hänellä yhteistyökumppaneita siellä ihan Juan Lomutti kaikki Kajaanin asennon osa-äänet tuosta ST Sauda, Kauppa Kemppainen, autohuolto Matti Tolonen ja Kalikoneista Video Racing Oulun Salossa mainostoimisto Mikko Kurkinen myöskin hänen yhteenkertomaa katsastus.fi eli Länsiväylän katsastus Pieksämäeltä. Tuo Pieksämäen seudulla eniten katsastuksia Rengasveksin auto-osa viimeisimpänä Jyrille taas menee nuo terveiset sieltä. Tietysti kun karjalaiset Teijo nousee neljänneksi yleiskilpailussa ja näin sieltä tuli sitten jo numero 25 karjalaisen Teijo Suomen Pieksämäen 11 luokka 5, viime vuonna täällä 6 ja luokkavoittaja ajaa nyt tuolla kun sieltä Siekkisen Veinille aika 2.22 Kauppisen Kimmo kakkosena 2.19.73 kun sieltä Jani Marin Mikkelin urheiluautolla Toukolastra kehäsi nelivetohirmuihin ja 13.28. En tiedä, semmonen kumma etijäinen meikäläisellä jo sopivana aikana. No ei mitään näin. Sieltä Eemeli Pelkokangas neliveto ajokeissa, kun 4 yleiskilpailun 9. ja luokassaan 5. Jukka Tenho J. Toikka Koi, Kiljainen, Tiina Myltek, näemme tuonne kakkospaikalle 2.13.30 tuli sieltä Itkosen Jani numerolla 33 ajava kuljettaja ja Itkosen Janihan on varsinainen ollut Pentu Massala ja Radio Kajaus muuten tekee tuloa Radio Kajaus myöskin tänne mukaan, kun Itkosen Jani sieltä tulee, Kainuun moottorikerholainen Itkonen Racing Tikka Silkka, noita yhteistyökumppaneita ja Itkonen menee 3. Uskolta 28 komeilee 10 kärjessä listalla ykkösenä. Ajalla 2.14.07, mitä tekee numero 3 Arni on siellä kakkosena 2.13.37, 900 on Rytkösen Juha 2.79, kun Särkän Jarkkoa odotetaan nyt varmassa vaiheessa 20.57 Särkkä yleiskilpailun ykkösenä, Könönen kakkosena, Rytkösen Juha 3. nopeimpana kakkoskuljettajana Aani Mertanen 4. eli näin Velinisuullakin tuli sieltä muuremelainen yrittäjä Suomen työkalun Ulolto, Jarkko Särkkä autonkuljettaja Mäntyharulta kuljetus Tuuri Oy kuljetus Tiili Maan Vaajakosken Ketosta sieltä Laurinniemestä mies Mitsu Evo tuo hänen ajokinsa Matt Crock Red Devil kumppaneita ja miehellähän on noita menestyksiä ja minun tietoni oli se, että näistä senioreista nuo kaksivetoiset olisivat jo menneet tuonne jotenkin tuo niin, Osmohan sieltä tulee, joo kyllä, Osmo tulee siellä, Forari Leppämaan 4. luokka 2, viime vuonna täällä 3, kun Huovisen Osmo oli 2, Huovisen Osmo on senioreista 2. 77, 44 sadasosaa jääneenä Osmolle Hasisen Kimmo Rainamosta lähtien hetken päästä noita muita senioreita, senioreiden nelivetoluokkaa ja junnuja ja nuoria. Hasisen Kalevi tulee sieltä tänne
maalipäähän. Hassisen Kimmo tuli sieltä, Kirvesmies Joensuusta maalipäähän. Lihavaisen Ohke keskialan urheiluautoilla KDK täällä 2-tonnisella on toiseksi viimeinen senioreitten 2-luokan. Ilmo Pulkkinen Joensuun urheiluautoilla KD Sport Marik ykkönen. Huoleen senioreitten kaksivetoisten kärjessä siellä ajalla 2.26.33. Oikki Gustafsson kakkosena. Antenniasennus, kaikki kiinteysteen sähkötyöt 30 vuoden kokemuksella. Miten noin nuori mies kun Risto voi olla 30 Risto paikalle, eli erittäin upea sarja näillä hetkillä, ja historikit siirtyvät sieltä ensin Hartojoesta aloittain käännetystä järjestystä aloittain senioritten kaksivetoisen Pulkkisen Ilposta tuonne Huovisen Osmoon saamassa jo lähtölupaa, liekö saanutkin jo ajaa tuolla nelivetoisella kalustolla Paavilaisen Olli numerolla 45 Mikkelin urheiluautoilla. Toivakana voittaja tulee varmasti olemaan kova kilpakumppani tuolle Rain Hokkasen Paavokin, kun sieltä sitten Rainon Markku jo tulee pikkusen auton keula lumeesta. Onko Rainamo ulkoillut 7 senioreitten nelivetoluokassa ja menee senioreitten yleiskilpailussa kovaa tuolla senioreitten nelivetokalustolla 2.19.84. Sitten siirrytään tuonne junioreitten puolelle. Urheiluautoilla Fiat Bravo, vakio 1600, Bravo taitaa olla tuo hänen, sitten eivät jakannu iän mukaan, tai ole iän mukaan täällä junioreitten puolella, vaan se pitää aina muistaa, kun sieltä saatiin sitten senioreitten epävirallinen sekuntia tuolle Rainamon Markulle. Hänellä oli muuten ilmeisesti Rainamolla vähän ongelmia, kun sieltä jo Uimonen tulee. Kajanin urheiluautoilija Nissan Micra 1.3 SL, myöskin tuolla vakiokalustolla liippaneita. Uimosen Antero 2.39.60, Lipposen Ari 2.41.84, numero 50 Juha Riihiluoma Kajanin urheiluautoilla siellä myöskin liikkeellä, kun Lipponen tulee tänne maalipäähän. Riihiluoma liikkeen harjoittaja Kajaanista Ford vakio 1600 liikkeellä oleva kuljettaja Antti Jussi Suzuki Ignis Sport Nissan Soraa rakennuspalvelu Jussi Soininen, sitten traktoriurakointi Reijo Soininen. Kun siellä Moilasen Veli-Pekka menee ykköseksi junnuissa 2.35.46, Moilasen Veli-Pekka tuli talletilla todella Moilainen ykköseksi 2.35.46 ajalla. Tullan Topi on liikkeellä siellä numero 54 Teijo Pussinen Kiuruveden. No joka tapauksessa Pussisen Teijo Kiuruveden kaveripuolesta XR3 siellä korkkaa Hämäläisen Jani numero 55 Suonenjoen oma kaveri Toyotasta Talletilla 33.78 löydyttää kakkosena olevaa Moilasta 1.68. Tolosonen Kajanin urheiluautoilijat Toyota Corolla FX GT:llä siellä liikkeellä. Joni Kuonen opiskeli Kajanista ratsatusta 2009 ja 2010 aluemestaruus 2 myöskin tuo Tolosen sanoa. Tuossa tosiaan olin kuulevinaani, että me emme muuten sitten sen kummempia taukoja taida pitää. Toinen veto lähtee siinä kohta liikkeelle, kun Pussisen Teijon aika 2.38.17 ja nousee kolmanneksi ja Luopi ykkösenä siellä 2.33.78. Hämäläisen Jani nousee yleiskilpailussa viidenneksi ja Luopi kolmanneksi. Heli Nieminen, Toivakan 17 luokka 7, Toivakan autourheilijana kaveri tuo hänen ajokkinsa, kun Tulla ja Tolosen Joni nousee kakkoseksi ajalla 2.34. Näin
homma etenee todella räväkkään tahtiin. Tosiaan Tenisen Jani numero 60 Suonenjoen kaveri pois tuolla 2600 numero 61 Haki Pulkkinen joutuu suorittamaan ykkösellä. Siellä myöskin jo pikkuhiljaa liikkeelle Tulla, Tolonen ja Moilanen. Tässä on todella vauhdikkaasti 2.32.09 ja Laineen Petri nousee ykköseksi 10 kärjessä listalla. Eli Laine ykköseksi, kakkosena Tolosen Joni kolmantena, Moilasen Veli-Pekka neljäntenä, kun Leinosen Valtter sieltä tulossa Iisalmen kaveri Foden ja Leinosen Valtter kakkoksessa kuudenneksi sieltä. 2 euroisten moottorikermaisuutta on Fodesko täällä 2 tonnisella ajava kaveri Pieksämäen 11 luokka Viitonen, Rantasalmen 8. Hänen yhteystietojaan. No, pitäisi tietysti olla sen verran tepevänä, että kun samoissakin on paljon oltu, kyllä niin paljon noita tietolappuja. Sieltä on meikäläisen mahdoton niitä poimia sitten, kun ei tiedä aina kuka missäkin kisassa on. Kosken urheiluaitoilla Opel Astra GSI 16 B-llä liikkeellä oleva auton kuljettaja. Peltonen ja Ruokola Harveste ja huoleton huoltoryhmä, kun Heikkisen Jarkkoseksi ja luokastaa myöskin kakkoseksi. Mitä tekee Peltosen Juho siellä kakkoseksi ajalla 2.32.43, Peltosen Juho Opel Astralla kakkoseksi 2.32.43, Lyra Kristian numero 64 siellä Iisalmen 16 B-llä, se nähdään hetken päästä numero 66 Jari Tanttu Autoliitto Kangasniemi VV19 Kolkkio TI ja 16 B-puolella liikkeellä oleva kaveri, kun Lyra Kristian tulee sieltä ja tuo Lyra menee kahdeksanneksi ja luokassaan 4. Petri kakkosena 2.32.09, Juho Peltonen kolmantena, kun sieltä tulee jo sitten Lehmosen Jari on siellä tulossa, numero 67 Janne Ylönen Suonenjoen urheiluautoilla, Topterinen on noita hänen yhteistyökumppaneissaan, Tanttu 240 70 Tanttu tulee ja Ylösen Jannen aikaa odotetaan mitä tekee Suonenjoen mies siellä, se nähdään hetken päästä. Sitten numero 69 Mika Rissanen viime vuoden 6. luokka voittaja Leppävirta Racing Team Fodesko taidais 2000 Rissasen Mikalta aikaa. Kokoisen Juhan numerolla 68 liikkeellä oleva Leppävirta Racing Teamin liikenne liikkeelle ja sitten Pelkosen Risto numero 70 Maajussille Porsiano ajaa tuolla PLT 325 Pieksämäen 13 luokka 6. Lehmonen ykkösen kolmanneksi ja Rissasen Mika menee ykköseksi, eli viime vuoden yleiskilpailun 6. ja luokkavoittaja Mika Rissanen numero 67 Ylösen Janne tulee sieltä myöskin hyvää myyntityötä, kun ajelee tuommoisia aikoja, kun Maajussille Morsian maanviljelijä Risto Pelkonen tuli sieltä PLT-25 ystävät ja omat hartiat, yhteistyökumppaneita Janne Nousiainen, Hitsari Keskialan urheiluautoilijoita edustava Kerimäkeläinen Toyota Corolla FX GT:llä ajava kaveri huoltoasema Tervonen Koimaala 29.56 Rissasen Mika viime vuoden luokkavoittaja yleiskilpailun 6. on kakkosena 2.37 Lehmosen Ari Laineen Petri neljäntenä 2.32.05 ja Peltosen Juho viidentenä 2.32.43 nousee se Janne nousee puolelta Aareksen Jukka Leppävirta Racing Team Autopentti Seppä Kuopiosta Opel Kalibralla Supo Bensiinipaja noita yhteistyökumppaneita hänellä Jarkko Valtanen Kajaanin urheiluautoilijoita edustava Sotkamossa asuvakin. Eli käydään ihan läpi sääntöjä, tekniikkamääräyksiä, turvallisuussääntöjä. Tämä noustaa erilaista asiaa ja sitten tietysti ja tämä ohjelma tosiaan tulee meidän radiokajauksen kanavalta ja kannattaa muistaa paljon kaikkia muuta tärkeää asiaa, että muun muassa lajipäällikkö Henrik Franka on tulossa haastatteluun ja käydään läpi 2012. Lokakuun loppuun asti on tarkoitus tätä ohjelmaa sitten tehdä. Muuten meidän kuuluvuusalueelle. Eli mielenkiintoinen ohjelma ja mielenkiintoisia juttuja siellä. Joka
kiertää todella paljon kisoja. Hänen yhteistyökumppanina olette, kuunnellaan mitä sinne on purkkiin tullut. Kiitos. Kiitoksia, mukavaa kilpailupäivää kaikille. Kiitos. Elikkä näin tosiaan siellä hommatteen netin kautta tosiaan, niin siellä Radio Kajauksen nettisivuilla voi kotonakin katsella Jakmosen Henri 5. Laineen Petri 6. Kun sieltä nyt tulee sitten jo tiukasti noita nuorten luokan kuljettajia Suzuki Swift GT Illa korkkaa tuon nuorten luokan, Seppälä Jori pois, numero 87 Niko on opiskelija Kouvolasta, ikää 16 vuotta, Kymenbetoni leikkaus, KY, HTH keittiöt, Sponsors vai Mika Häkkinen, näinhän sieltä tuleekin, ja Heikki Hassinen sitten seuraavana, Niemen Niko kolmantena 2.42.64, eli 12.30 teitä lähdetään viemään lähtöön, eli siis tosiaan 12.30 noin varttitunti täältä käännetyksen järjestyksessä kaksivetoiset yleinen käännetys Joonas, Autoliitto Kangasniemi, myöskin siinä on 4 kappaletta Autoliitto Kangasniemeä edustavia kuljettajia. Autoliitto Kangasniemen osalta tekevät erittäin upeaa työtä nuorten luokassa tässäkin kisassa. Siinä 4 kuljettajaa Laitisen. Tai itse asiassa maaliin on tullut Seppäsen Perttu, ja Perttu nousee kolmanneksi ajalla 2.38. Nähdään hetken päästä, eli näin numero 85 Seppänen tulee sieltä, Perttu Seppänen opiskelija, Kangasniemi Pekka siellä mukana tiukasti, kun Koslov nousee kakkoseksi, 2.36.22, Koslovin Joonas kakkoseksi, 2.36.22, mutta jää silti 4 sekuntia 14 kakkoseksi, 2.32.97, pudottaa Koslovin Joonaksen kolmanneksi. Huima aika Luttisen Topi 2.32.97, ainoastaan 89 sadasosaan. 9 sadasosaa jää Korhosen Aleksille, ja Luttisen Topi jää Korhosen Aleksistaan 89 sadasosaa, eli 40 sadasosaa on kakkosen ja kolmosen välinen.